Siunattua perjantai-iltaa ja Jumalan rauhaa. Ja Jeesuksen Kristuksen vapahtajan nimessä olette tervetulleita näiden elojuhlien ensimmäiseen tilaisuuteen. Olen näitä vuosien mittaan pitänyt aika monta, mutta täällä Harjavallassa nyt sitten ensimmäistä kertaa ja me näemme, miten tämä lähtee täällä käyntiin. Hienoa, että olette tulleet tänne. Minulla on ollut aika monenlaisia puhujia menneiden vuosien elojuhlilla. Aika usein on ollut puhuja ja laulajia Seinäjoelta ja niin on nytkin. Minna ja Rauno Karvitsa, olette lämpimästi tervetulleita. Kiitos. Sanoitte, että olette ensimmäistä kertaa ilmeisesti Harjavallassa ja ainakin täällä meidän tiloissamme. Kyllä. Hienoa. Jokaiselle tulee ensimmäinen kerta joskus jokaisessa asiassa, vaan vierailulla Harjavallassa. Tässä on lapsille myöskin ohjelmaa ja paljon onkin lapsia paikalla. Näin me sitten käynnistelemme tätä elojuhlatapahtumaa ja hienoa, että olette päässeet. Jumala teitä siunatkoon. Eilen kun kuljeskelin tuossa pihalla, näin pari sepelkyyhkyä, jotka laskeutuivat maahan ja joivat lätäköstä. En minä sano, että se mikään merkki on, mutta minusta se on kuitenkin hyvä juttu, että kyyhkyset viihtyvät rukoushuoneen pihalla. Ja kyllähän minä niiden huhuiluakin olen kuullut. Vanha kansa sanoi, että se on toukomettisen ääntä. Ja kyllä kai me tätä toukomettisen ääntä ja läsnäoloa tarvitsemme. Pyhä Henki on täällä. Haluaa kirkastaa Jeesuksen Kristuksen, haluaa ilmestyä meille, auttaa meitä, tehdä meille sitä, mitä hän haluaa tehdä. Minä toivotan vielä kerran vieraamme tervetulleeksi, teidät tervetulleeksi ja toivotan siunattuja elojuhlia. Keijo Santonen jatkaa tästä, ole hyvä. Hyvää perjantai-iltaa myöskin minulta. Teille kaikille, ja nythän kun me vietämme tätä elojuhlan nimellä, niin nythän on sellainen aika, että eloa korjataan jo tuolla valtatie kakkosta, kun mekin tänne tullaan, niin siellä on jo muutamassa paikassa on sitten jo ohrat ja jossakin on kauraakin jo puitu, että on puinnin aika. Ja nyt tänään olemme saaneet sitten sadetta tuolta taivaasta päin ja rukoillaan, että saamme sitä hengen sadetta myöskin tänään tänä iltana. Ja myöskin huomenna meidän kuuluttaa myöskin alkurukous tähän, että jos me voisitte nousta kaikki Jumalan kunniaksi ylös. Rakas taivaallinen Isä, me saamme tästä päivästä kiittää, niin kuin äsken sanoin, saamme kiittää tuosta sateesta, mikä on tullut. Tietysti se on huono, jos se on tullut pehmeeseen maahan, mutta sinä tiedät kaiken, sinä annat sitä, mitä me tarvitsemme, Jeesus. Mutta tänään me tarvitsemme Pyhän Hengen sadetta tähän tilaisuuteen, ja kiitos, että me saamme sitä sinulta pyytää. Sinä olet antanut meille luvan pyytää aina tarvittavia asioita. Jeesus, laske Pyhän Henkesi tosiaan tähän tilaisuuteen, siunaa meidän vieraat, heidän puheensa ja laulunsa, ja siunaa meitä jokaista, ketkä olemme tänne tulleet. Sinä tiedät meidän tarpeemme, sinä tiedät sydämen asenteen, sinä tiedät, minkä takia me olemme tänään tulleet sinun sanan kuuloon. Lohduta meitä, anna sitä, mitä me tarvitsemme ja kaipaamme. Pyhässä nimessäsi. Aamen. Hyvää perjantai-iltaa munkin puolesta. Ritva mulle tuossa viikolla soitteli ja jäin semmoiseen ajatukseen, että jonkunnäköistä uskoontulokertomusta odotetaan. Ja tämä on vähän ehkä mulle semmoinen vaikea juttu. Mä oon aina ollut uskossa. Ei mulla ole mitään uskoontulokertomusta. Ja ehkä siitä vähän semmoista huonommuuttakin tuntenut. Toman kertomus on paljon hienompi. Täydestä juopasta tuli kansainvälinen evankelista, joka on pääpuhujana 25 000 ihmiselle. Siinä on vaan semmoinen pieni ongelma, että se elämä on pitänyt elää siihen asti, että on uskoon tullut. Mä oon uskovaisesta perheestä.
Mä oon käynyt pyhäkoulut ja nuorten leirit ja lastenleirit, kirjoittanut ristinvoittoa joskus ja ollut tosi aktiivinen seurakunnassa. Sitten kuitenkin kävi sillai, mä olin semmoinen nuori aikuinen, niin mulle tosi läheinen ihminen kuoli. Ja se oli mulle oikein tosi kova paikka. Ja se, että mun tuntui, että mä menetin kaiken. Ja menetin myös sen seurakuntayhteyden. Ja meni 14 vuotta. Jumala piti musta huolen ja siunasi monella tavalla. Mutta mä tein valinnan pitää Jeesuksen taka-alalla. Sitten kuitenkin yksi ilta mä rukoilin. Mä olin tosi väsynyt siihen mun työhöni, mitä mä tein. Ja mä olin hakenut yhtä työpaikkaa. Mutta mä ajattelin, että ei mun pätevyyteni riitä siihen. Ja se, että mun ainoa toivo siinä kohtaa oli yli 10 vuoden jälkeen turvata Jumalaa. Mä sain sen työpaikan. Jumala kuuli mun rukouksen. Ja siitä asti Jumala on osoittanut ihan mieletöntä huolenpitoa. Se työpaikka ei ollut sitä, mitä mä ajattelin. Mutta Jumala tarjosi mulle toisen. Ja sen toisen työpaikan myötä mä tutustuin Tomaan. Ja siitä lähtien pikkuhiljaa on saanut uudestaan myös tutustua Jumalaan ja rakentaa sitä henkilökohtaista jumalasuhdetta. Ja tänä päivänä me saadaan luottaa siihen Jumalaan ja hän avaa meille ovia. Ja voidaan vaan todeta, että ai tällainenkin juttu, vau. Ja pidellään vaan hatusta kiinni, mihin Jumala meitä johdattaa. Se, mitä mä haluan teille sanoa, niin olkaa ylpeitä siitä omasta uskoon tulokertomuksesta. Se on ainutlaatuinen. Ja ei ole ollenkaan itsestäänselvyys, että olette säilynyt uskon. Kiitoksia, Emmi. Meillähän on jokaisella omanlainen kertomus uskoon tulosta. Kun Emmi sanoi, että on niin oikeastaan ollut aina uskossa. Ja jos semmoista, no esimerkiksi mullahan oli, että tuonne nuorena tulin uskoon, hylkäsin uskoni, muut asiat oli tärkeämpiä muka. 32 vuotta sitä sitten mentiin muualla, kunnes Jumala otti niskasta kiinni, sanotaan näin. Ja nyt sitten syksyllä tulee 31 vuotta siitä, että olen tai tein ratkaisun silloin ja saanut nyt seurata Jumalaa sitten. Ja tiedän myöskin sen, että mitkä ovat ne kuopat, mitä on syytä vältellä. No niin, Jumalan rauhaa teille kaikille. Jumalan armoa ja rauhaa. Ja anteeksi, että me vähän myöhästyttiin tästä alusta, kun meillä oli vähän hästä oikeastaan mulla. Lentävä lähtö oli tuolla. Niin Minna ajoi palan matkaa ja mä otin pienet torkut tuossa välillä. Ja mä oon tavallaan tuoreena tullut tänne sitten torkkujen jälkeen niin teidän eteen. Ja rukoilu Jumalaa, että mitä sä haluat. Mulla on varmaan 5 tekstiä käynyt, eri tekstiä käynyt läpi tässä eilisillasta lähtien ja miettinyt, että mitä Herra sä haluat, että me jaetaan täällä, että mikä on teidän tarve täällä Harjavallassa. Ja toivottavasti me saan olla Jumalan hengen käytössä ja johdatuksessa ja me saadaan olla virvoitukseksi ja rakkauden lähettiläänä taivaasta teille täällä tänä iltana. Onpa mielenkiintoista olla. Tämä koko temppeli ja kaikki yllätti, mutta mulla oli aivan eri kuva, niin kuin Harjavalla. Että täällä on aivan freessiä ja hienoa ja tuoretta ja mahtavaa olla täällä teidän kanssa. Iloisia ihmisiä ja tämmöinen. Joo, kerrotaan vähän itsestämme ja Minna voisi kenties esitellä meidän hedelmät tuolla kotona. Meillä on 2 tyttöä, 26-vuotias Vilma ja 22-vuotias Elsa. Elsa täyttää kohta 23. Ja me ollaan menty naimisiin 95. Ja
monenlaisten mutkien kautta ja monissa kokoonpanoissa olleena ollaan päädytty tekemään vähän niin kuin tällaista yhteistyötä, sanotaan nyt näin, mitenkä mä nyt sen sanoisin. Ja tai ainahan me ollaan tehty, mutta niin kuin yhdessä, tällaista joo. yhteistyötä. Siis sä tarkoitat musiikkiryhmiä? No musiikkiryhmiä mä nyt lähinnä tarkoitan, joo. Mäkin rupesin miettimään kokoonpanoa. Ai, no joo, no niin, sitä mä just tarkoitan. No joo, mutta niin mä en pidä itseäni minä puhujana sillä lailla, mutta mä haluan kantaa kortteni kekoon, sanotaan näin. Ja oli ihana kuulla tämä todistus, koska mä oon myös uskovaisen kodin lapsi. Mulla on pastoreita ja lähetystyöntekijöitä melkein koko suku täynnä. Että meillä on oikeastaan siinä mielessä Raunon kanssa, no Raunolle ei ole ehkä suku täynnä, mutta oma perhe on uskovainen, että sillä lailla ollaan niin kuin samoilta lähtökohdilta. Joo, itse tulin uskoon 19-vuotiaana 4. päivä elokuuta Haaparannassa telttakokouksessa. Ja se on yksi tarina, jonka mä kenties voin joskus kertoa tarkemmin. Se on aika pitkä juttu. En nyt kerro, kun siinä menee koko ilta sitten. Mutta uskossa on ja lastenleireillä pyörinyt ja näin, ja isän kanssa telttakokouksessa ja näin. Mut on kasvatettu ja pesty oikein. Ja mä tykkäsin kalastella paljon, siellä mentiin Lapissa. Asuttiin Haaparannassa, Kirunassa ja näin, niin isällä kun oli telttakokouksia ja muita, niin hän parkkeerasi aina meidän auton ja asuntovaunun joko Muonionjoen varrelle tai Tornionjoen varrelle tai jonkun järven varrelle, ja mä sitten sieltä kalastelin ja keskeytin iskän kokouksia ja saarnoja. Halusin esitellä mun hauet ja lahnat ja ahvenet, mitä mä sieltä sain. Niin meillä on siinä mielessä ihan yhteinen tarina, että mutta mä oon evankelistan perheestä ja Minna on sitten turvallisen pastorin perheestä. Että mun isä oli enemmän tämmönen niinku liikkuva persoona ja harvoin nähtiin kotona. Että mä oon niinku kasvatettu oikeastaan 9-vuotiaasta lähtien 90% kalenterivuoden aikana niin ilman isää. Että isällä oli kiire evankeliumin kanssa ympäri maailmaa. Ja meidän osa oli sitten yrittää ymmärtää, miksi isä oli aina pois. Mutta tänään mä ymmärrän sen ehkä. Mä oon halunnut olla sitten enemmän tämmöinen läsnä oleva isä. Sitten en tiedä, onko sitten onnistunut siinä, mutta tytöt saa kertoa sen kenties joskus. Tämä on meidän perhe. Mä oon Ruotsissa kasvanut ja kaikki suomen kieli, mitä te kuulette, niin se on ihan korvakuulolla opittua. Jos mulla on jotain hassuja lauseita ja sanarakenteita, niin se johtuu siitä, että mä en ole ikinä istunut suomalaisessa koulussa. Kaikki mitä mä osaan on mun äitin ja vaimoni kautta opittua. Että tämmönen pariskunta. Ja me halutaan aloittaa Jeesuksen nimessä ja omalta taholtamme tuoda oma panos tähän elojuhlaan. Rukoillaanko yhdessä ennen kuin ylistetään Jumalaa? Kiitos rakas taivaallinen Isä siitä, että me saadaan olla tavallisia ihmisiä, Herra, tavallisten ihmisten joukossa. Ja meillä on todistus, Herra, että me olemme löytäneet rauhan taivaan Isän kanssa, Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ja Herra, se on se suurin lahja, mitä ihminen ikinä voi kokea ja omistaa. Saada omistaa rauhan sydämessä elävän Jumalan edessä. Herra, vaikka lähtö tulisi tänä päivänä, tai huomenna, tai minuutin päästä, niin Herra, me tiedetään, Herra, me olemme matkalla taivaaseen. Kiitos Jeesus, että kuoleman pelko on poissa. Herra, ahdistus tulevaisuudestakin on poissa, sillä sinä olet meidän tulevaisuus. Sinä olet meidän toivo, Herra, ja me uskomme tulevaisuuteen sen takia, että sinä olet meidän kanssa, Herra, joka päivä. Kiitos, Herra, että siunaat, Herra, jokaisen laulun, jokaisen sanan todistuksen, Herra, tänä iltana alusta loppuun Jeesuksen nimessä. Meillä on niin mielenkiintoinen vaihe meidän perheessä nyt menneellään, kun
meillä on jo aikuiset lapset ja me seurustellaan taas Minnan kanssa. Ja se on ollut aivan mahtavaa ja jotkut on kysynyt vähän niin kuin huolestuneen näköisenä, että no kuinka teillä nyt menee, kun te olette kahden? Mun mielestä meillä on mukavampaa kuin ikinä, että me ollaan opittu tuntemaan toinen toisemme ja nyt alkaa niin kuin tämmöinen niin kuin herkkukausi, että saadaan oikein poimia mansikoita. Elsa, meidän nuorin tyttö, hän oli Brasiliassa viime vuonna ja oli siellä Raamattukoulussa. Ja on ollut mielenkiintoista kuunnella, kun hän on opettanut meitä, että kuinka täällä pitäisi niin kuin elää ja toimia ja palvoa. Ja se on mahtava nähdä, kun omat lapset kulkevat evankeliumin tietä. Ja vanhin tyttö sitten, hän on nyt tällä hetkellä jonkunlaisena infohenkilönä tuolla S-Pankissa ja hän tykkää siitä. Ja on todella mielenkiintoista nähdä, kuinka omien lapsien polku alkaa kehittymään eteenpäin. Tämä on yksi laulu, jonka Elsa on meille opettanut, meidän nuori tyttö. Yeah.
Isä, sulta pyydän sen, anna kirkkautesi, anna rakkautesi, täyttää tämä maa, että kaikki nähdä saa, sä oot todellinen. Sä oot todellinen, Jeesus, Jeesus. Jeesus, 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 sä kuninkaan oot, sä kuninkaan. Sen mitä sain, muutti maailman, alkaa alusta, sain uudelleen. Pyyhit menneet pois, toivon toivottomuuteen toit, lahjan rakkauden minulle soit. Ristisi on turva ja voimani muun, kotiin päin kun kuljetaan. Armosi on lohtuuni täällä muun, sen varaan kaiken jättäessä. Taakat jättäessä, umilta harteiltaan, omalta tunnolta, luokse Jeesuksen puhtaan rakkauden, pyhävisti tyyn ja kantaa kormani. Ristisi on voimani muu,
Jeesus on tehnyt ja kuinka suuri hänen arvo ja rakkautensa on. Ja mä muistan, mä etsin kuukausi kaupalla. Mä soittelin Jukka Paloselle ja mä soittelin Johannalle ja mä soittelin ja kyselin joka puolelta eri ihmisiltä, että kuka tämän on kirjoittanut tämän laulun. Ja lopuksi sitten tämä Johanna, joka on äänittänyt tämän laulun myös, niin kertoi, että no se on Olli Heleniuksen käsiala. Mä että Olli. Mä rupesin hymyilemään ja mä ajattelin, että ei ole, että polku meni sitten takaisin Suomeen. Ja mä soitin Ollille ja juttelin hänen kanssaan, että ootko tehnyt hienon laulun. Ja Olli kertoi, että no kyllä hän on kuunnellut muutaman kerran, kun te olette laulellut, että onpa tutun kuulonen sävel. Ja mä sain luvan sitten käyttää tätä laulua ja mä jotenkin koen, että tämä on musta hieno teos, joka kertoo sen, mitä todella Jeesus on tehnyt ihmiselle. Kaikki on nyt toisin, uskon varaan jäänyt. Vaikka taivas joskus hiljaa olisi, niin tiedän, luokseni jäät. Mä keskustelin tässä viime viikolla yhden uskon sisaren kanssa, joka oli sairastanut syöpää ja hän oli rukoillut ja hän oli kokenut, kuinka taivas oli hiljaa. Että miksi Jumala on niin hiljaa silloin, kun on vaikeaa. Ja mä en aina tiedä, miksi Jumala joskus on hiljaa, kun ihmisellä on vaikeaa. Mutta itse olen kokenut ne hetket, kun Jumala on ollut hiljaa, että mä olen yksinkertaisesti hidastanut omaa tahtia. Mä olen polvistunut rukoukseen ja odottanut Jumalaa. Ehkä mulla on mennyt liian nopeilla hevosilla. Ehkä mun elämän rytmi on ollut semmoinen, että mun sydän ei oikein pysynyt mukana. Se on niin kuin yksi lähetyssaarnaaja kertoi. Hän antoi peukalokyytiä yhdelle afrikkalaiselle miehelle, joka oli savannilla kävelemässä. Ja hän istui siinä keihäs kädessä ja siinä auton lavalla ja meni tosi lujaa auton kanssa eteenpäin ja pääsi ennen kuin hän oli suunnitellutkaan niin omaan kotikyläänsä ja
Hän tietenkin kiitti kohteliaasti kyydistä ja astui alas ja meni sinne kylän puun alle istumaan. Ja seuraavana aamuna sitten, kun pastori tai tämä lähetyssaarnaaja tuli sinne kylälle, niin hän huomasi, että tämä afrikkalainen mies istui edelleenkin siellä puun alla. Ja hän kysyi, että kuinka sä täällä vielä istut, että etkö sä mene kotia? Joo, kyllä minä menen aikana, mutta minä odotan minun sieluani. Se tulee siellä aavikolla. Hän ei ollut tottunut menemään niin lujaa omassa elämässä, niin hän istui alas siellä ja odotti sieluansa, että sekin tulee mukaan siellä. Hän oli arvioinut, että kuinka kauan se kestää se kävelymatka. Ja joskus meillä ihmisilläkin saattaa olla näin meidän arjen keskellä, että meillä on kiire, me juostaan niin, että meidän sydän ei oikein pysy mukana. Ja itse olen kokenut, että juuri näissä hetkissä niin tuntuu siltä, niin kuin taivas olisi hiljaa. Mutta miten suloista se onkaan olla yksin Jumalan kanssa, istua alas sinne puun alle ja odottaa, että elämä tulee ja saa vallan ja otteen meidän omasta elämästä. Ja kaikki on tosiaan nyt toisin, uskon varaan jään, vaikka taivas joskus hiljaa olisi, tiedän, luoksen jäät, Jumala ikinä hylkää. Jumala on valmis kohtaamaan meitä. Raamattu sanoo, että hiljaisuus ja luottamus on teidän voimanne, Jesajan kirjassa. Ja miten suuri onkaan se lahja, kun me saadaan hiljaisuudessa luottaa Jumalaan. Lauletaan tämmöinen laulu vielä, kun suuruutesi äärellä. Sitten meillä on ainakin yksi laulu vielä ennen kuin mä jaan mun sydämeni teille. Korkein
suruutes äärellä viipyä kaipaan, suruutes äärellä vaipua saan. Sinun rakkautesi virtaan. Kirkkautes äärellä katseeni nostan, käteeni kohotan korkeimpaan. Tiedän sinä on ollut ennätysflunssa tänä kesänä 7 viikkoa, ääni kokonaan pois. Nyt on 3. viikko, kun vähän narinalla yritän tulla takaisin. Vieläkin mä kävin kurkkulääkärissä ja oli 2 viikkoa sitten vielä puhekielto. Että on ollut mielenkiintoinen kesä, mutta nyt mun pitäisi saada puhua ja laulaa taas. Mä en tiedä, me ei olla käyty testissä, mutta Minnan työkaverilla oli korona. Ja seuraavana päivänä sitten Minna sairastui ja ei mennyt kuin 1 päivä, niin mä sairastun. Ja oltiin Virroilla pitämässä kokousta ja tuntui, että siis kokonaan kähinä vaan kuului. Ja me ihmeteltiin, että ylipäätänsä me saatiin sanottua ja laulettua jotain. Mutta Jumala on uskollinen ja armollinen ja antaa meille juuri sen voiman, mitä me tarvitaan. Amen. Rukoillaanko yhdessä ja mä jaan sitten sen sanan, jonka Jumala laski mun sydämeen. Kiitos rakas taivaallinen Isä tästä elojuhlasta, elon korjuu ilosta. Kiitos Herra, että me saadaan kokea Herra samaa iloa meidän seurakunnissa. Me saadaan korjata satoa. Kiitos Jeesus, että me saadaan olla sinun kalamiehiä, sinun lähettiläitä siellä, missä me ollaankaan. Kiitos Herra, sä oot kutsunut meidät kalastamaan ihmisiä. Sinä kutsuit kalastajat kalastamaan ihmisiä. Herra, mä en usko, että se on sattuma, että sinä valitsit ensimmäiseksi kalamiehiä. Sillä heillä on ihan oma asenne, oma pusku päällä, kun he menevät ulos saalistamaan. He ovat oikein saalistajia ja panevat suurimman arvon siihen, että he saavat olla neitseellisillä vesillä, missä kukaan ei ole ikinä ennen ollut. Kiitos Herra, että me saadaan Herra oppia kalamieheltä tätä asennetta. Mennä ja tallata uusia polkuja ihmisten luo, jonka luona kukaan ei ole ennen ollutkaan Herra. Kiitos Herra, että me saadaan kulkea Herra tänäkin päivänä. Me saadaan tulla uuteen paikkaan tänne Harjavaltaan. Ja Herra, mä oon intoa täynnä Herra. Siellä mun kalamiehen sielu oikein herää eloon täällä. Mitä sinä haluatkaan tehdä meidän keskuudessa? Kiitos Herra, että me saan luovuttaa kaikki Herra sun käsisi Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä. Aamen. Mä haluaisin lukea ensimmäisestä korintolaiskirjeestä 1:25 ja eteenpäin siitä muutama jae. Jumalan hulluus on ihmisiä viisaampi ja Jumalan heikkous ihmisiä voimakkaampi. Ajatelkaa veljet, mitä te olitte, kun teidät kutsuttiin. Teissä ei ollut monta ihmisen mielessä, ei ollut monta ihmisten mielestä viisasta, ei monta vaikutusvaltaista, ei monta jalosukuista. Mikä maailmassa on hulluutta, sen Jumala valitsi
saattaakseen viisaat häpeään. Mikä maailmassa on heikkoa, sen Jumala valitsi saattaakseen häpeään sen, mikä on voimakasta. Mikä maailmassa on vähäpätöistä, ei mitään, ja halveksittua, mikä ei ole yhtään mitään. Sen Jumala valitsi tehdäkseen tyhjäksi sen, mikä on jotakin. Näin ei yksikään ihminen voi ylpeillä Jumalan edessä. Aamen. Tämän sananpaikan varassa mä seison nyt teidän edessä. Se, mikä mitään ei ollut, sen Jumala valitsi. Ja mä oon nuorille sanonut, mä oon toiminut nuorisopastorina 13,5 vuotta Ruotsissa ja Suomessa. Ja mä oon sanonut nuorille, että jos minä kelpaan, niin kuka tahansa kelpaa. Siksi Jumala valitsi mun. Jos minä kelpaan, niin sinä pystyt ihan mihin vaan. Tämä on ollut mun ydinsanoma nuorten keskellä. Ja tämä on mun ydinsanoma myöskin teille tänä iltana. Jos sä koet tänä iltana, että voiko Jumala käyttää minua? Sä koet, että minä en ole mitään. Olen tyhjä. Niin sä oot juuri täydellisessä paikassa. Sillä sä oot valittu. Me luettiin juuri näin. Se, mikä mitään ei ollut, sen Jumala valitsi. Sä olet valittu täällä tänä iltana. Jos susta tuntuu siltä, että minä en riitä. Mun elämäni on tyhjä. Mulla ei ole lahjoja kenties kuin mitä sä toivoisit, että sulla olisi. Mä en kykene niihin asioihin, mihinkä sä koet, ajattelit, että sun pitäisi kyetä. Sä koet, että sulla on tyhjyys sun sisimmässä. Odota Herraa, niin sä saat voiman. Sä saat voiman. Hiljaisuus ja luottavaisuus on teidän väkevyytenne, teidän voimanne. Mutta israelilaisille sanoma kuului profeetan kautta, mutta te ette halua. Nopeilla hevosilla te haluatte kiitää. Niin nopeat hevoset myöskin ajaa teitä takaa. Tunnetko sä stressin? Tunnetko sä stressin, kuinka arjen keskellä me kiiretään eteenpäin? Me tehdään ja touhutaan ja tuntuu siltä, että meidän sielu ei pysy mukana. Istu alas sinne puun äärelle, sinne puun juurelle ja kohota kätesi ja odota Herraa. Jos susta tuntuu siltä, että mä oon tyhjä, mussa ei ole mitään. Jumala, täytä mut hengelläsi, täytä mut voimallasi. Sä oot valittu täällä tänä iltana. Jumala valitsi sen, mikä mitään ei ollut, että tämän maailman viisaat joutuisi häpeään, lukee Raamatussa. Halleluja. Ajattelen näitä opetuslapsia, kouluttamattomia kalamiehiä, kun ne avasi suun, niin ihmiset ihmetteli, ketä nämä on, nämä kouluttamattomat ihmiset, kuinka ne puhuu noin rohkeasti, noin voimallisesti, ja ihmeitä ja merkkiä tapahtuu, missä ikinä he menivätkään. He eivät olleet itsessään yhtään mitään. Ihan tavallisia duunareita vaan. Tavallisia kalamiehiä, mutta Jeesuksen seurassa heistä tuli Jumalan poikia, Jumalan tyttäriä, Jumalan ihmisiä. Mikä maailmassa on hulluutta, sen Jumala valitsi saattaakseen viisaat häpeään. Mikä maailmassa on heikkoa, sen Jumala valitsi saattaakseen häpeään sen, mikä on voimakasta. Ajattele ensimmäinen seurakunta Rooman valtakunnassa, miten väkevä ja voimallinen Rooman valtakunta oli ja miten se voitti maaperää väkivalloin. Rooman valtakunta ei ole enää, mutta se mikä mitään ei ollut, on koolla täällä. Se mikä mitään ei ollut Rooman valtakunnan ensimmäisen seurakunnan aikana, se elää ja voi hyvin tänä päivänä. Halleluja. Annetaan nimiä kuin Paavali, Matteus, Luukas. Se keisari, joka mestautti Paavalin, Nero, niin hänen nimi annetaan korkeintaan koiralle. Se, mikä mitään ei ollut, sen Jumala valitsi. Halleluja. Ja seurakunta voi hyvin.
ja nauttii Pyhän Hengen läsnäolossa täällä tänä päivänä, niin kuin aina ennenkin. Ei tätä Hengen tulta voi sammuttaa. Halleluja! Ja me saadaan elää tuoreessa Jumalan läheisyydessä, kun me istutaan alas ja me luotetaan siihen, mikä on meidän voima. Hiljaisuus ja luottamus on teidän väkevyytenne. Luottakaa Jumalaan. Luottakaa Herraan. Mä puhun ennen kaikkea itselleni. Mikä maailmassa on vähäpätöistä ja halveksuttua, mikä ei ole yhtään mitään. Ajattele, mä tykkään tästä lauseesta. Mikä maailmassa ei ole yhtään mitään. Mä jotenkin koen, kuinka se on jotenkin niin mitätöntä, että se ei ole edes pölyhiukkanen. Niitä kyllä näkyy meidän kodissa ja niitä siivotaan. Ne on jotakin. Mutta ajattele tämä sana ilmaisu, mitä maailmassa ei ole yhtään mitään, ei edes pölyhiukkasen vertaa, sen Jumala valitsi. Halleluja. Tehdäkseen tyhjäksi sen, mikä on jotakin. Näin ei yksikään ihminen voi ylpeillä Jumalan edessä. Että mä rakastan tätä. Tämä on se syy, miksi mä rakastan olla seurakunnan keskellä ylistyksessä ja rukouksessa. Mä koen, että siinä Hengen läsnäolossa me ollaan kaikki samalla viivalla. Me ollaan kaikki samalla viivalla, yhtä ruumista. Ja mä tykkään tästä ilmapiiristä, jonka Jumalan sana tuo julki lukijalle. Että me saadaan olla yhtä Kristuksessa Jeesuksessa. Raamattu, suomalainen käännös. Ilmaisee asian näin Matteuksen evankeliumista. Olkaa täydelliset, niin kuin teidän taivaallinen isännekin on täydellinen. Mitä sä koet, kun mä lausun tämän Raamatun paikan? Mä oon kokenut riittämättömyyttä. Mä oon kokenut pienuutta. Mä oon kokenut mitättömyyttä. Mutta tiedätkö mitä? Se on virheellinen käännös. Alkutekstissä ei lue niin, olkaa täydellisiä, niin kuin taivaallinen isänne. Isähän on täydellinen, mutta mitä siellä lukee? Jeesus ei sanonut näin. Jeesus sanoo näin, olkaa ehjät, kokonaiset, niin kuin teidän taivaallinen isännekin on ehjä. Mä koen eheytymistä tässä ilmapiirissä, että mä saan olla valittu, vaikka mä en ole itsessäni mitään. Mä koen, että mä eheydyn siinä. Mä koen, että jotakin tapahtuu mun sisimmässä. Mulla ei tarvitse niin kuin yrittää olla enemmän kuin mitä mä oon. Mä eheydyn Jumalan läsnäolossa ja mä saan kiittää Jumalaa siitä, että se mikä mitään ei ollut, sen sinä valitsit. Ja sen takia mäkin saan olla mukana. Halleluja! Kiitos Jumalalle! Jeesuksen Kristuksen tähden. Jeesus on minun täydellisyys. Jeesus on minun vanhurskauteni. Jeesus on minun totuuteni. Hän on täyttänyt lain minun puolesta, sen mikä minä en kyennyt tehdä. Hän on minun suuruuteni, kaikkeuteni. Mun ei tarvitse yrittää olla mitään muuta kuin se, mitä tässä maailmassa on vähäpätöistä ja ei mitään. Mä saan olla rentona siinä. Mun ei tarvitse niin kuin yrittää kurottautua ylöspäin. Mä saan ponnistaa niin kuin alhaalta päin niin kuin ylös. Kaikki mitä tapahtuu on vaan plussaa. Kaikki mitä tapahtuu on vaan Jeesuksen Kristuksen armoa Jeesuksen nimessä. No jatketaan. Jumalan vaikutusta on se, mitä te Kristuksessa Jeesuksessa olette. Hänet Jumala on antanut meille viisaudeksi, vanhurskaudeksi
pyhitykseksi ja lunastukseksi. Näin toteutuu kirjoitus, joka ylpeilee, ylpeilköön Herrasta. Halleluja. Hän on meidän viisaus. Hän on meidän vanhurskaus. Hän on myös meidän pyhityksemme ja lunastuksemme. Halleluja. Kiitos Jeesus. Jatketaanpa lukemista. Ensimmäinen Mooseksen kirja. Mitenkä kaikki alkoi? Mitä Jumalalla oli, kun hän loi koko tämän kauniin maailman, missä me eletään? Mitä materiaalia hänellä oli käytettävissä? Se alkoi jo sieltä. Ajattele, miten suuri mestari Jumala on. Miten luova kuningas. Mikä mielikuvitus. Mikä voima hänen käsissään, hänen sanassaan on. Kun me tutkitaan sitä, mikä oli kaiken alku ja lähde. Mistä Jumala on luonut meidät ja tämän koko maapallon. Mä tykkään matkustella ja mun yksi kaveri lähetteli tuolta Kreikasta Haniasta kuvia. Ja on niin hieno nähdä nämä smaragdin vihreät, kirkkaat vedet ja kaunis luonto ympäri maailmaa. Mutta mistä kaikki sai alkunsa? Ensimmäinen Mooseksen kirja 1 sanoo näin. Alussa Jumala loi taivaan ja maan. Maa oli autio ja tyhjä. Pimeys peitti syvyydet ja Jumalan henki liikkui vetten yllä. Alussa Jumala loi taivaan ja maan. Mutta mikä oli tilanne? Maa oli autio ja maa oli tyhjä. Mä kävin viime viikolla kalassa tuolla Ruotsin Lapissa. Ja mun kalakaverit yhtäkkiä vesijoessa laski. Niin, että me ei saatu oikein uitettua meidän perhoja. Niin meidän kalastusleiri muuttui sitten iltanuotioksi. Ja me istuttiin siellä joen varrella ja mä istuin ja söin eväitä ja rillasin makkaraa ja yhtäkkiä sitten yksi niistä miehistä uskaltautui mun luo ja kysyi multa, että anteeksi, mutta pitääkö se paikkansa, että sä oot pastori? No oikeasti niin mä oon ollut evankelista nytten vuodesta 05, mutta korona vaikutti niin, että kaikki kokoontumiset kiellettiin ja mä oon nytten sitten ollut ihan myyntihommissa tuolla Melteksillä noutomyyntipuolella. Mutta kyllä mä oon pastori. Oon ollut nuorisopastorina 13,5 vuotta ja sulle mä voin olla pastori. Ja sitten tuli seuraava siihen pöydän ääreen. No, miten susta tuli pastori? Siellä oli oikein semmoinen tiivis hiljaisuus. Mutta tuntui niin kuin, että siinä oli 7 kalamiestä, ne oli kuin pieniä lintuja, jotka yksi kerrallaan, mulla oli niin kuin käsi tällä lailla ja siemeniä kämmen pohjalla. Ne uskaltoivat, ne miettivät, että ne tuli ja poimi yhden jyvän kerrallaan. Ja ne kysyivät multa, että no miten susta niin kuin tuli pastori? No miten susta tuli ylipäätänsä uskovainen? Miksi? Että kun sä oot täällä meidän kanssa kuitenkin ja kalastelet ja liikut ja oot. Et sä kiroile ja räijä, potki kiviä niin kuin nämä muut ja kännäät. Mutta sä oot meidän kanssa kuitenkin. Ja mä sanoin, että no se meni siinä järjestyksessä, että mä sain ensin rauhan Jumalan kanssa. Uskon kautta Jeesukseen Kristukseen. Mä olin 19-vuotias, asuin silloin Haaparannassa. Mä polvistuin telttapenkin etupenkille ja itkin niin kuin pieni lapsi, räkä valo mun poskilta. Ja pastori Ulle Törmä tuli mun viereen, polvistui siihen ruohikolle notkuvan penkin äärelle. Hän kysyi multa, että nuori mies, mitä sinä haluat, että Jeesus tekee sinulle? Ja mä vastasin, että mä haluaisin, että Jeesus antaa mulle kaikki minun syntini.
Voisiko hän tehdä niin? Ja Ulla sanoi, ilman muuta. Mä kuulin, kuinka kyyneleet rupesi valumaan. Ja me yhdessä itkettiin ja rukoiltiin. Ja mä koin, niin kuin mun sisin huuhtoutui. Mun sisin huuhtoutui kaikesta tyhjyydestä ja kivuista ja pimeydestä. Ja mä vaan olin siinä Jumalan läsnäolossa ja koin, että mun lämpö täytti mun sisimpäni. Ja rauha valtasi mun sydämeni. Ja mä vastasin tälle nuorelle kalamiehelle, että se alkoi siitä, että mä sain rauhan Jumalan kanssa. Mä yhtäkkiä kuulin semmoisen huokauksen, joka oli syvältä hänen hengestä. Rauha, voi kun sais rauhan. Ja sit mä näin, kuinka se melkein... Se niin kuin epätoivoinen kaipuu tämän nuoren miehen silmissä oikein paisto läpi. Voi kun saisi rauhaa. Tiedätkö, täällä jokivarsilla kävelee monia nuoria miehiä, virveli kädessä. Ja se, mitä he oikeasti kaipaa, ne kaipaa evankeliumia, kaipaavat rauhaa. Menkää kaikkeen maailmaan ja julistakaa evankeliumia. Oh, kuka sä oot. Jumalastakin tuli ihminen. Ja mä oon joskus sanonut seurakuntalaisille, että mä uskon, että suurin haaste Jumalalla meidän kanssa on se, että meistäkin tulee ihminen. Ja me mennään siihen maailmaan, mihinkä Jumala on meidät kutsunut. Jos sä tykkäät moottoripyöristä, rassaa moottoripyöriä, huolehdi siitä, että sä pysyt semmoisissa porukoissa, jossa kaikki ei ole uskovaisia. Vaan pyöri, moottoripyöri porukoiden kanssa ja huolehdi siitä, että sulla on kavereita seurakunnan ulkopuolella. Mä oon tavannut niin paljon mielenkiintoisia uusia ihmisiä. Koirapuistossa, kun meidän tyttö osti koiran, niin se käyttää meidän luona sitä koiraa hoidossa. Mä oon tavannut todella monia. Mä oon istunut rauhassa alas siellä koirapuistossa pöydän äärellä ja mä oon saanut kertoa, evankeliumin näille ihmisille. En ehkä joka kerta, mutta monta kertaa. Mä muistan yksi luterilainen pappi, joka soitti mulle yhden mieskonferenssin jälkeen, missä mulla oli vastuuta. Hän soitti mulle ja itki, niin kuin pieni lapsi, ja nyyhkytti. Hän sanoi, Rauno, mä kuuntelin sun puhetta. Mun oli pakko soittaa. Mä en pysty. Mä oon juuttunut tähän byrokratiaan, tähän kirkkotoimisto, paperityöhön. Mä oon tottunut kohtaamaan ihmisiä minun virkapalvelutehtävissä. Siinä roolissa, liperit kaulassa. Mutta kun mä riisun minun liperit ja papin vaatteet ja meen ulos, mä oon yksin. Ja mä en kykene enää ottaa yhteyttä toisiin ihmisiin. Auta mua. Hän soitti mulle monta kertaa. Ja me keskusteltiin, että mistä hän tykkäisi. Mikä olisi sellainen luonnollinen tapa lähestyä toisia ihmisiä. Ja lopulta me päädyttiin siihen, että hän päätti ostaa koiran. Ja siellä koirapuistossa kenties tämän koiran kautta. Mä sanoin, että osta oikein kallis rotukoira. Ihmiset on sen arvoisia, että kun sä tuut sinne koirapuistoon, niin sä oikein herätät huomiota, että miten hieno koira. Ja siitä se juttu lähtee. Ei mene pitkäänkään, niin ihminen saa mahdollisuuden kuulla evankeliumia. Meidän tulisi olla, me ollaan ehkä liian pelokkaita välillä. Me ollaan niin kuin sulkeutuneita tänne kirkonpenkien sisäpuolelle. Ja me odotetaan sitä valtavaa herätystä, joka pitäisi tuoda ihmisiä tänne. Mutta ei hyvä paimen toimi niin, edelleenkään. Raamatussa lukee, että hän sulki ne 99 sinne karsinaan, sinne seurakuntaan, ne vanhurskasta. Ja mitä hän teki? Hän meni sinne pimeään, ulos ja etsi niin kauan, kunnes löysi sen kadonneen lampaan.
Jumala ei ole tyytyväinen 99-prosenttiseen herätykseen. Ja kyllähän se nyt 1% menekin avojana. Ei Jumalan sydän ole tämä, vaan Jumalan sydän on se, että me mennään ulos. Seurataan hyvää paimenta. Mä oon huomannut sen, että mä oon evankelioinut niin monella eri tavalla. Mä muistan, kun mä aloitin Kaaliksissa, niin mä luulin, että tämä tapa oli se oikea. Mä otan kitaran, mä otan lauluvihkon, mä koputtelin ovia. Ja mä kuule koputtelin ovia. Mä laskin yhtenäkin päivänä, yhden viikon aikana, niin oli varmaan 76 ovea, mitä mä kolkutin. Mä pääsin sisälle. 3 mummoa päästi mut sisälle. Ne kuulu 2 helluntaiseurakuntaan ja 1 löyhin. Ja ne sääli mua. Ne tarjosi mulle kahvia ja pullaa. Ja kysyi, onko kukaan päästänyt sua? Mä oon väsynyt niin moneen eri evankelioimismuotoon, kunnes mä löysin sen. Mä istuin itkien siellä puun alla ja rukoilin, Jumala, miten mä teen tätä työtä? Ja niin tämä sana alkoi elämään mun sisimmässä. Menkää kaikkeen maailmaan. Mun ei tarvitse yrittää olla jotakin. Mun ei tarvitse yrittää olla Reinhard Bonnke tai joku muu, kun Jumala valitsi niin kuin kuulit, sen mikä mitään ei tässä maailmassa ole. Aloitetaan siitä ja uskalletaan olla oma itsemme ja toimitaan sen mukaan. Jos sä tykkäät leipoa, niin hakeudu leipomiskerhoihin. Jos sä tykkäät virkata, hakeudu virkkauskerhoihin. Älä tyydy vaan siihen, että seurakunnassa on leipomis- ja virkkauskerhoja, vaan hakeudu myöskin jonnekin muualle, kunnan alueelle, missä on kalaa. Siellä, missä on ihmisiä, jotka ei ole kuullut evankeliumia. Sä tutustut uusiin ihmisiin, joita sä voit kutsua kahville sun kotiin ja niin edelleen. Meidät on kutsuttu kalastamaan. Ja mä huomasin, että voi että, mä muistan, kun Jumala herätti mut tällä alueella, että mä saan olla, kuka mä oon. Sellaisena kuin mä oon, siinä maailmassa. Jumala on kutsunut mut siihen maailmaan, tätä aikaa varten. Voi kun mä jonakin iltana kerron, vaikka huomenna, mitä kaikkia Jumala on tehnyt mun kalareissulla. Mä oon rukoillut monien puolesta. Saunassa, jokivarsilla, kaikkialla, missä mä oon mennyt. Ihmiset on saanut kuulla evankeliumia. Mä oon laulanut hengellisiä lauluja. Siellä, missä kukaan ei ole ennen laulanut hengellisiä lauluja. Ja mä koen, että kalamiehen sielu vaan elää ja sykkii. Halleluja. Ja mä saan sydämestä tehdä Jumalan valtakunnan työtä. Maa oli autio ja tyhjä. Pimeys peitti syvyydet. Mä oon tavannut niin monia ihmisiä, jotka kokee tätä tyhjyyttä. Miksi mä oon täällä? Tämä maailma näyttää niin pimeältä. Mutta ajattele, että luomakunnan aamulla, niin kuin myöskin lupaus lopun aikoja varten, Jumalan henki liikkui vetten yllä. Raamattu sanoo, että viimeisinä aikoina minä vuodatan henkeni kaiken lihan ylle. Täällä on paljon lihaa, jotka elää pimeydessä, vailla Jumalan kirkkautta, vailla Jumalan armoa. Mutta kiitos Jumalalle, että Jumalan henki on vuodatettu kaiken lihan ylle. Halleluja. Mä kerron yhden todistuksen. Se tapahtui tässä juuri ennen koronaa. Mä tulin Tornionjoelle. Mä rukoilin siinä ennen kuin tulin Korpikylään ja olin kääntymässä kalapaikalle. Rakas taivaallinen Isä, anna meille hyvä kalaviikko. Ja siunaa, että mä saan isoja ja hyviä kaloja. Ja mä siunaan myöskin kaikkia näitä kalamiehiä, jotka tuolla on, kun me ollaan kaikki maksettu kalalupa. Ja Herra, anna meidän kaikkien onnistua tässä kalastustouhussa. Ja Herra,
anna mulle avoimet silmät, kuulevat korvat, avoin sydän, että mä voisin puhua silloin, kun sinä tahdot, että minä puhun. Aamen. Ja niin mä kurvasin autolla sinne kalapaikkaan. Siellä oli camping-alue. Siellä oli herkooli, jossa ihmisiä asui. Perhokalastajia joka puolella. Ja voi, kaikki oli aivan touhuussaan. Me tultiin sinne ja mä pistin kalavehkeet vireille ja rupesin heittelemään rannalta. Siellä oli julkiskalamiehiä ja ihan tavallisia, niin kuin minäkin. Ja kaiken maailman tubettajia, ne näyttää aivan kuuhukolta, kun niillä on näitä kaikkia GoPro-kameroita joka suuntaan. Ja ne heittelee, ja kun kala tulee, niin valot vilkkuu ja videot tulee. Se on aika hauskan näköistä välillä. Ja me kalasteltiin siinä ja taisi olla eka ilta. Heittelin ehkä pari tuntia ja sitten mulla nappasi kala kiinni. Ja 14 kilosen lohen sain siellä ja nostin sen kankaalle ja istuin tyytyväinen siinä ja join kahvia ja perkasin sen ja menin sitten saunaan niin kuin tapaan kuuluu sillä kalapaikalla ja halusin peseytyä, kun se on aika sotkusta hommaa ja menin sitten sinne saunaan ja pyysin sitten, että olisiko täällä tilaa, että joo kyllä, ja heti ne tuli vastaan, oi sä oot se, joka otit sen ison komean kalan sieltä. Mä että en mä ottanut mitään kalaa. Joo, mutta sähän sait sen ison 14 kilosen lohen. Joo, kyllä mä sain sen, mutta ei tuolta mitään oteta. Että kyllä mun pitää sanoa teille, että ennen kuin mä käännyin tälle campingille, niin mä kuulin, otin hatun päästä ja ristin käteeni ja rukoilin, että rakas taivaallinen isä, anna meille mulle onnistunut kalastusviikko ja anna mulle hyviä kaloja. Ja niin mä rukoilin kaikkien teidänkin puolesta, että rakas taivaallinen isä, anna meidän kaikkien onnistua tämän kalaviikon aikana. Ja mä koin, että tämä oli rukousvastaus ja lahja Jumalalta. Koko sauna meni aivan hiljaiseksi. Yhtäkkiä erään kalastusfirman päällikkö, kun siellä oli yksi kalastusfirma, julkisuushenkilöitä koolla. Koko Suomi ja Ruotsi ja Pohjoismaa tuntee heidät tänä päivänä. Miljoona yritys, iso yritys. Ja tämän yrityksen yksi johtajista, siellä oli molemmat veljekset, sanoi mulle näin, että sähän puhut niin kuin meidän isää. Ai, puhuuko sun isä tällä lailla? Joo, mun isä sanoi meille, että muistakaa pojat sitten, kun te nyt perustatte tämän yrityksen ja teillä alkaa menemään lujaa, älkää unohtako kiittää taivaan isää, kun se on siunaus Jumalalta. Sanoko sun isä näin? No, että joo, mä oon justiin samaa mieltä sun iskäs kanssa. Voi että, sitten hän avautui ja mistuttiin ja saunottiin ja heitettiin löylyä siinä ja hän kertoi mulle, että no mä oon nyt täällä muutaman vuoden käynyt ja mä en ole vielä saanut yhtäkään lohta. Sitten hän rupesi selittelemään niin syitä ja näin. Ja mä katsoin häntä silmiin tällä lailla ja sanoin, että tiedätkö, mulla on semmoinen kirja, missä lukee, että mitä kaksi tai kolme sopii yhdessä. Jeesuksen nimessä sen he saavat. Sovitaanko nyt, että Jeesuksen nimessä taivaan isän edessä, että huomenna, kun sä menet kalaan, niin sä saat elämäsi lohen. Ja se ei ole mikään pikkusintti, vaan se on kunnon kala. Se on semmoinen kala, että sä muistat sen loppuelämän. Se ojensi kädet. Okei. Ja yhtäkkiä siinä oli varmaan 6-7 kalamiestä siellä saunassa. Kaikilta tuli käsiä sinne, minäkin. Siinä oli varmaan 6 kalamiestä, jotka halusivat olla mukana siinä sopimusrukouksessa, paitsi yksi. Se istui siellä nurkassa ja vähän niin kuin epäilevä tuomas. Seuraava aamu tuli, me kalasteltiin siinä. Ja niin se saattue tulee omine vaatteineen ja firman logot ja lippikset päässä. Kävelee sitä jyrkännettä alas sinne, törmää sinne joen varrannalle.
heiteltiin siinä ja mä iskin silmää siinä. Oikein koin, kuinka Jumalan henki oli läsnä. Ja kalasteltiin ehkä puoli tuntia, olisiko mennyt. Yhtäkkiä mä kuulen. Kala! Ja mä katsoin, että no niin. Se oli juuri tää kaveri. Ensimmäisenä hän sai kalan kiinni. Ja ne lähti koko saattue. Siinä oli GoPro-kamerat ja kaikki mukana. Ne filmassa. Se oli tiedätkö, semmoinen meteli sen väsytyksen aikana. Ihan niin kuin Jeesus olisi tullut kaupunkiin. Valtava ilo. Sitten ne hävisi sinne alas. Ja oliko pari muutakin, jotka sai kalaa ja ne käveli alas. Ne muut tuli ylös kalojensa kanssa ja meni ehkä semmoinen 40 minuuttia. Mä ihmettelin, että mitä sille kaverille tapahtui oikein, kun ei sitä näy missään. Niin mä kuulin huhuja, että se oli, ne joutui kävelemään aivan siis vajaan kilometrin päähän sinne ihan alajärvelle asti. Kosken alla oli semmoinen järvialue. Ja siellä ne oli läsytellyt sitä kalaa. Ja hetken päästä niin kauhia metakka rupesi kuulua. Ja kaksi kaveria kävelee haavi olkapäällä tällä lailla ja järkyttävän kokoinen lohi. Oliko se 17,3-kiloinen lohi? Ne kantoi sitä ja porukat oli aivan täpinässä. Ja hänen poika sai kaksi lohta, hänen veli sai kaksi lohta. Kaikki, jotka ojensi käteensä sopimusrukoukseen, sai lohen sinä päivänä, paitsi se yksi. Hänellä meni monta vuotta ennen kuin hän sai oman lohensa. Nyt mä tapasin tämän kaverin tässä, oliko se viime vuonna, tuolla niin joella. Ja hän sanoi, että nyt vihdoinkin tämä viimeinenkin on saanut lohen. Mutta sillä reissulla Jumala teki ihmeen. Ja me mentiin saunaan sitten sen jälkeen. Ja nämä kaverit poimi tavaroita ja oli hyvin miettelijän näköistä siinä. Ja mä menin hänen luo ja ojensin käteen, että olipa mielenkiintoista tutustua teihin, että olen nähnyt teitä YouTubessa ja netissä ja telkkarissa, mutta ei näin muuten. Että se oli niin ensimmäinen kerta, kun me kunnolla kohdattiin. Ja tämä pommo sanoi, että joo, oli mielenkiintoinen ilta eilen siellä saunassa. Se jäi miettimään sitä, mitä oli tapahtunut. Ja me ollaan sen jälkeen tavattu useamman kerran Joella. Hän tietää, että hän tietää. Ja minä tiedän, että minä tiedän. Ja kun kalastetaan jaloa ja suurta kalaa, niin sitä ei saa ottaa väkisin. Eräs ystäväni Markku Markkanen, ammattisoutaja, sanoi näin, että muista Rauno, että ne suurimmat lohet, ne pääsee aina siinä viime hetkellä irti, kun sinä innostut liikaa ja repäset sen siiman sen suusta. Rauhoita tilanne aina silloin, kun se tulee rantaan. Ja miksi mä kerron tämän? Mä haluan kertoa teille, että tässä maailmassa on ihmisiä, jotka elää pimeydessä. He kokee, että heidän sisimmänsä on autio ja tyhjä. Niin minäkin koin. Ja tästä syystä mä haluan julistaa evankeliumia kaikkialla, missä minä menen. Sinä kelpaat Jeesukselle. Mä toivon, että tämän kokouksen jälkeen sä saat tuntea sen luissa ja ytimissä. Sinä kelpaat Jeesukselle. Sinä kelpaat. Sanotaanko yhdessä, minä kelpaan Jeesukselle. Minä kelpaan Jeesukselle. Amen. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Nostanko seisomaan ja rukoillaan yhdessä? Kooriala paralamanti shikiriala maariala makiin. Halleluja, halleluja. Kiitos Jeesus, että alussa sinä todellakin loit taivaan ja maan tyhjästä. Sinä puhuit tyhjyyteen ja niin tämä maailma syntyi.
Herra, sä näet, jos täällä on joku, joka kokee tätä tyhjyyttä. Hänen sisimpänsä, henkensä on niin kuin autioitunut, kuivettunut, näivettynyt. Kiitos Jeesus, että sinä lähetät hengen sateet, Herra, virvoittamaan tämän henkilön sielua, tämän henkilön sisintä. Kiitos Jeesus, että mä saan siunata sitä henkilöä, joka kokee tällä tavalla. Ja Herra, mä saan rukoilla myöskin hänen puolestaan. Ja kiitos, että hän saa ymmärtää täällä tänä päivänä, että hän ei ole huonompi kuin muut. Hän kelpaa sinulle. Sillä se, mikä mitään ei ollut, sen sinä valitsit. Ja kun me koetaan näitä hetkiä, että Jumala, kuka minä olen? Kelpaanko minä sinulle? Mä haluaisin julistaa tämän ilosanoman tänä iltana. Huutaa sen niin koko avaruuteen, että kaikuu taivaasta maahan asti. Se, mikä mitään ei ollut, sen minä valitsin. Halleluja. Jumala on heikoissa väkevä. Kiitos Jeesus, että meidän ei tarvitse yrittää olla vahvoja itsessämme. Vaan kun me koetaan heikkoutta, niin me saadaan istua puun alle ja Herra odottaa sinua. Herra, kiitos, että hiljaisuus ja Herra, luottamus on meidän väkevyytemme ja meidän voimamme. Herra, varjele, että me ei juosta vaan nopeilla hevosilla, nopeilla ratsuilla, levottomasti arjen keskellä, vaan me saadaan istua alas, Herra, puun alle ja vaan odottaa sinua Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitos, Herra, että mä saan siunata sitä henkilöä, joka kokee kuivuutta hengessä. Mä koen, että täällä on joku, joka kokee kuivuutta ja sä kaipaat. Jumala, kosketa mua uudelleen. Herra, kosketa minua, virvoita minun sieluni. Herra, kiitos, että sä oot luvannut. Sä oot meidän hyvä paimenen. Sinä virvoitat meidän sieluamme. Sinä viet meidät virvoittavien vetten äärelle. Herra, lorisevien purojen äärelle. Viheriäisille niityille syömään. Herra, sinun nimesi kunnian tähden, Jeesus, tänä iltana. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen.